kun se tilanne tulee sinne hyökkäyspäähän, niin menkää kaikki vaan sinne niin kuin maalille. Älkää hajauttako liikaa tuonne laitoihin, vaan maalille ja maalille hirveä pallo ja hässäkkä perään. Bronssimitalista. Ehkä ensi kerran täytyy tehdä niin, että mä tuun treenaan teidän kanssa paljon. Tervetuloa! Ja ainutar Lea, joka ei ole tänä vuonna osallistunut, tai pystynyt Lea osallistumaan treeneihin, niin on hoitanut sitten oman osuutensa tällä tavalla. Joo. Elikkä kerro itse. Mulla on täällä kaikille ainuttarille tällaiset henkilökohtaiset kaiverretut lasit. Rikki, niin todetaan, että sirpaleet tuovat onnea sitten ensi kaudelle. Ei.